Tervepä terve kaikki toverini nuuskamuikkuset Suomen maassa. Nyt tulee videokuva suoraan asian ytimestä, eli Ruotsin laivalta, jossa mustaa kultaa kaupitellaan. Ja myöskin hieman on tullut mukaan tuliaisia ihan sieltä mantereen puolelta. Tässä vaimomonni kuvaileekin hieman saamisiani. Ja lähdemme liikkeelle vaikkapa sitten tästä, eli Rödalakettia. Ihan löysi tavaraa. Tunnetaan myöskin joidenkin käyttäjien kesken muovailu vahana, koska se on koostumukseltaan erittäin pehmeä ja saa ihan käsinkin pyöriteltyä palluroita. Sitten seuraavana merkki, mitä en ole koskaan itse aikaisemmin kokeillutkaan, eli tänne Thunderin Frostettia. Ja huomatkaa extra starkia, eli tässä on sitten vähän enemmän nikotiinia kuin näissä nuuskissa yleensä on. Sitten seuraavana on vanha suosikkini pussinuuskien puolelta, eli on generaalin White Portionia. Nämä on silleen hauskoja, että ne on siellä semmoisessa ympyräasetelmassa, että ne tuolla purkeissa. Mulla on semmoinen yksi avonainen purkki tuolla takintaskussa, mutta en kyllä kerrassaan millään jaksa käydä hakemassa. Ja sitten vielä viimeisenä ihan vanhaa kunnon generaalin löysi tavaraa. Ja eikä siinä vielä kaikki, nimittäin on myöskin tänne muutama irtopurkki testin vuoksi. En ole itse koskaan aikaisemmin Groovia edes kokeillut, mutta nyt on yksi purkki sitäkin. Kävin tuossa ihan muutama tunti sitten Tukholman keskustassa yhdestä kioskista ostelemassa sitä. Ja sitten on tämmönen aika random tapaus. Scruffy tietenkin on tuttu merkki kaikille, mutta tää on Tranbjerg White, eli ymmärtääkseni tarkoittaa metsämarjaa. Saa nähdä minkä makuista tää on. Tietenkin kuten kaikki huoma, niin pussitavarasta on kysymys. Ja sitten tuota noin. Niin kuin tänhän mä sen panin, joo. Niin sitten on vielä tämmönen myöskin pussitta, niin juttu, kun tämä niin generaalin long portion, eli todennäköisesti nämä on tämmöisiä vähän sitten normaali pusseja, niin kuin vaikka näitä pusseja, niin isompia. Korjatkaa, jos olen väärässä, mutta epäilisin, että näin on. Ja sitten, jotta nyt saadaan vielä tarjettua, niin tätä mä tuossa yhdessä videossa esittelin, mutta siinä on vielä korkkaamaton purkki. Vanha kunnan tuttua ja turvallista ettania, eli nyt mulla on sitten, kun kotona vielä ottelee muutama purkki Göteborgissa rapeeta, niin on vaivasta 9 eri merkkiä nyt sitten nölliä. Että eipä sitten muuta kuin rantet auki ja biittiä huulaa. Termos.